Se, mitä rakastat, aiheuttaa sinulle impotenssin. Jos haluat herätä huomenna voimakkaan ja vakaan erektion kanssa, unohtaa ikuisesti Viagran ja muu tabletin palauttaa läheisyyden kumppanisi kanssa. Olla energinen, itsevarma, viettää aikaa rakastamasi ihmisen kanssa ilman pelkoa täydellisestä erektion puuteesta ihan muutaman hetken päästä annan sinulle ratkaisu. Vaikka sinulla olisi vain joskus ongelmia potenssin kanssa, vaikka et jatkuvasti pystyisi tyydyttämään naistasi, jos huomaat libidon laskeneen, erektion olevan epävakaa, yhdynnän lyhyen, tyytymättömyyttä itseesi tai kumppaniisi, halun puuteen seksiin, jatkuvaa stressiä, epävarmuutta itsestäsi, ahdistusta, pysy kanssani loppuun asti, koska ihan muutaman hetken päästä teen sinulle lahjan uuden, onnellisen elämän ilman potenssiongelmia. Kerron sinulle, miten pääset eroon erektiohäiriön todellisesta syystä kertaheitolla ja ikuisesti, jotta olet aina itsevarma ilman Viagraa, Cialisia, Levitraa ja muita lääkkeitä, ilman kovia diettejä, uuvuttavia treenejä ja ilman kymmenien tuhansien eurojen hukkaan heittämistä turhiin lääkärikäynteihin. Kaikki tuo nimittäin vain piilotaa ongelman tilapäisesti, mutta ei millään tavalla vaikuta impotenssin pääsyyn, joka lopulta aiheuttaa vakavia seurauksia 87% miehistä yhden 3 vuoden sisällä, kuten täydellinen erektion puuttuminen, avioero tai kumppanin menetys, miesen voiman katuminen, kumppanin tuomitseminen ja pilkka, sydäninfarkti, aivohalvaus tai sydänkohtaus, kiinnostuksen katoaminen seksiin, masennuksen kehittyminen, viha ja pelko itseä kohtaan. Kaikki lääkehtijät pelkäävät, että tämä video leviää isolle joukolle ihmisiä ja he lopettavat turhien potenssilääkkeiden ostamisen. Siksi ne yrittävät kaikin puolin poistaa tämän videon kaikilta alustoilta. Katso tämä video lopuun juuri nyt, koska se voidaan poistaa jo tänään. Kyllä, tämä saattaa kuulostaa uskomattomalta ja tiedän, että olet kuullut satoja kertoja Facebookin taikatapeteista, uskomattomista dieteistä ja harjoituksista. Olet kokeillut lääkärin neuvoja, ota Viagraa ja muita lääkkeitä, mutta se, mistä kerron sinulle ihan 6 minuutin päästä, kääntää maailmasi parempaan suuntaan, koska et ole koskaan kuullut tästä ja tiennyt etkä ole edes ajatellut. Ymmärrän täydellisesti epäilyksesi enkä aio suostutella sinua katsomaan videota pidemmälle, mutta jos käytät nyt vain 7 minuuttia ajastasi ja kuuntelet minut loppuun, annan sinulle 100% takuun siitä, että vain 1 viikon kuluttua unohdat sanat impotenssi, heikko erektio, Viagra ja monet muut. Tämän videon lopussa paljastan sinulle reseptin, jonka valmistat helposti kotona 2 minuutissa, koska kaikki ainekset ovat jo sinun keittiöhyllyssä. Tämä resepti tappaa impotenssin todellisen syyn vain 27 päivässä. Käytännössä se osoittautui niin voimakkaaksi, että se pelasti veljeni avioliiton väistämättömältä erolta. 66. tammikuuta 2024 kuulin veljeni ja hänen vaimonsa keskustelun, joka käänsi maailmani ylösalaisin. Veljevaimo sanoi, että hän enää voi elää näin, että veljeni oli muuttunut ihan toiseksi ihmiseksi, että heidän suhteensa ei ollut enää entisensä, että veljeni ei pystynyt yrittämään häntä. Veljen avioliitto romahti silmissäni, mutta tämä yksinkertaisin kotiresepti käänsi kaiken, ja kyllä minun olisi pitänyt esittäytyä heti. Nimeni on Juha Rehula, olen entinen Suomen terveysministeri, mutta en aina tiennyt impotenssin todellista syytä. Heinäkuun puolivälissä 2020 viisimme Harvardin yliopiston tutkijoiden kanssa viimeistelimme tutkimustyötämme, joka oli kestänyt yli 2 vuotta. Veljeni oli aina hoitanut itseään parhaiden tuntemien standardien mukaan, noudattanut diettejä, tehnyt kevyitä liikuntatreenejä, ottanut Viagraa, Cialisia, Levitraa ja muita lääkkeitä. Joskus hän tunsi olonsa todella hyväksi, ongelmia ei ollut ja erektio toimi, mutta sitten potenssiongelma pahenivat, yhdyltä muuttui todella lyhyeksi. Hän ei enää pystynyt tyydyttämään vaimoa, tuli täydellinen erektion puute ja epävarmuus itsestä. Minä tajusin, että jokainen mies, jolla on samanlaisia oireita, voi joutua hänen paikalleen. Kuten aikaisemmin sanoin, en aina ollut ihminen, joka tietää kaiken totuuden potenssista. Monivuotisen kokemukseni aikana olen nähnyt paljon tuhoutuneita avioliitoja, murehtinut niistä ja kärsinyt siitä, että ymmärtänyt tilannetta ja mahdollisuutta korjata se, mutta olin tien, joka auttoi minua ymmärtämään ykkösongelman, jota me oikeasti kohtaamme, ja se ei ole se, mitä luulet. Kerron siitä ihan hetkessä. Aikaisemmin puhuin Harvardin yliopiston tutkimustyöstä. Me työskentelimme 2 vuotta täysin luonnollisen menetelmän luomiseksi, jonka piti 100% valoittaa potenssia palauttaa miehen voima ikuisesti 27 päivässä. Salaa kerron, että tehtiin yli 487 koetta ja käytettiin yli 30 miljoonaa euroa ennen kuin saimme täydellisen kaavan. Silloin olimme saaneet työnsä valmiiksi, mutta menetelmä ei ollut vielä läpäissyt kaikkia tarvittavia testejä yhteiskuntaa käyttöönottoa varten. Minulla ei ollut muuta vaihtoehtoa ja valmistin tämän reseptin veljilleni ja silloin minulle tapahtui todellinen ihme.
jo samana päivänä hän tunsi muutoksen ja 27 päivän kuluttua hänen ongelmistaan ei ollut jälkeäkään. Hän ei vain palauttanut 100% potenssia ja itsevarmuutta. Hän tunsi olonsa paremmaksi kuin koskaan. Hänen potenssinsa palautui täysin, seksuaalinen halu palasi ja suhde oli jopa vahvempi kuin ennen. Siitä päivästä lähtien hänellä ei ole ollut enää koskaan potenssiongelmia. Kaikki oireet katosivat ja hän tuntee itsensä 25-vuotiaaksi. Tämä tarina avasi silmäni lopullisesti ongelmalle, joka lopulta johti minut luomaan reseptin, joka tuhoaa impotenssin todellisen syyn ilman lääkkeitä, dietejä, lääkäreitä ja liikuntaa. Tiesin tarkalleen, mitä tehdä seuraavaksi. Olin valmis esittelemään Suomen miehille ratkaisun, joka lopettaa impotenssin maassa vuonna 2025. Ja nyt tämä menetelmä on palauttanut 100% potenssin ja itsevarmuuden yli 15 000 miehelle Suomessa. He elävät onnellista ja täyttä elämää heidän erektionsa ja miehinen voimansa ovat aina kunnossa. Heillä on pitkä yhdyntä, he tyydyttävät naisensa täysin, tuntevat itsevarmuutta, eikä mikään kauhea seuraus koskaan kosketa heitä. Kuuntele vain pieni osa heidän palautestaan. Tohtori Juha Rehula pelastit avioliiton. Jatkuva epävarmuus itsestäni, lyhyt yhdyntä ja jatkuva tyytymättömyyden tunne itseeni ja naiseeni jahtasivat minua melkein joka päivä. Siitä oli joka kerta yhä löysempi. Vaimo jo vihjasi eroon. Ei auttanut lääkkeet eikä dietit, mutta kun opetit minut valmistamaan tämän yksinkertaisen 2 minuutin kotireseptin pystyyn palaamaan täyteen elämään. Alle 27 päivässä kaikki kivut katosivat. Tunnen itseni onnelliseksi ja täynnä voimia. Kiitos, tohtori. Tämä on jotain uskomatonta. Minulla oli täydellinen erektion menetys. Olin suhteeni katkeamisen partaalla kumppanini kanssa. Joka päivä tunsin ahdistusta ja epävarmuutta itsestäni. Tohtori kirjaimellisesti pelasti suhteeni ja miehisen voimani, kun kokeilin tätä ihmeellistä reseptiä. 27 päivän jälkeen tunsin itsessäni täydellisen itsevarmuuden. Kaikki pelot ja huolenaiheet katosivat. Yhdyntä kesti yli tunnin. Jo 2 kuukautta on kulunut, enkä ole palannut kertaakaan lääkeisiin ja kumppanini on innoissaan. Tohtori Juha Rehula, ota vastaan suurin kiitoksen. 2 vuotta mieheni kärsi impotenssista, jatkuvasta epävarmuudesta, erektion puutteesta, joita seurasi ahdistus ja masennus. Pelkäsin torilla, että tämä tuhoaa avioliitomme. Kaikki muuttui, kun kuulin tästä kotimenetelmästä. En meinannut uskoa, että se on mahdollista. Epäilin pitkään, mutta silti pakotin mieheni kokeilemaan tohtori Juha Rehulan menetelmää. Se oli paras päätös elämässäni. Nyt seksimme kestää 40 minuuttia. Mies lopetti dieetit ja minä tunnen hänessä tukea ja itsevarmuutta. Kaikki analyysit vahvistivat tämän. Saanko satoja samanlaisia viestejä WhatsAppin ja sähköpostiin miehiltä, jotka lopettavat lääkkeidensä otamisen, säästävät rahaa lääkärikäynneissä, alkavat taas tuntea miehistä itsevarmuutta ja elävät joka päivä paremmin. Ja nämä miehet eivät eroa sinusta millään tavalla. He kaikki ovat käyneet läpi suuria taisteluja potenssin kanssa. Tämä tarkoittaa, että sinäkin voit muuttaa elämäsi ja lopettaa tämän taudin. Ja kaikki alkoi siitä, että sain tietää totuuden impotenssista. Tämän taudin ongelma ei ole ollenkaan se, mitä meille on kerrottu kaikkina näinä vuosina. Meillä on valehdeltu ja meitä on petetty. Et usko, kuinka yksinkertainen totuus osoittautui siksi. Jos sinäkin haluat muuttaa elämäsi ja lopettaa impotenssin, katso tämä video loppuun, koska muutaman minuutin päästä paljastan sinulle taudin todellisen syyn ja miten voitaisiin kertaheitolla ikuisesti 27 päivässä. Todellisuudessa impotenssin syy ei ole lainkaan ikäsi, perimäsi, oikea ravinto tai liikunta. Varmasti lääkejärjestelmä on taitavasti iskustanut sinulle, että potenssiongelmat ovat nyt loppuelämäksi, tai että potenssi voi palautaa vain dieteillä, lääkeillä, liikunnalla eikä siitä tule seurauksia. Tein valtavan määrän tutkimuksia ja voin 100% todeta, että sain tämän kumotua. Koko lääketeollisuus vihaa minua, mutta en enää pelkää rangaistusta, koska muutaman hetken päästä tavoitteeni toteutuu. Saat tietää, miten palautat 100% potenssin ikuisesti ja unohdat riittämättömän kovaa siitintä. Tästä saa tietää koko Suomen väestö ja maan miehet unohtavat impotenssin ja erektiohäiriön vuonna 2025. Asia on siinä, että Yhdysvalloissa 90-luvulla alkoi aktiivinen uusimman kehityksen Viagra, joka sai innovatiivisia dieetejä potenssin palauttamiseksi propaganda. Tämä 30 vuoden valhe sai maailman miehet ja Suomen miehet uskomaan, että näitä ohjeita pitää todella noudattaa, mutta niin ei ollutkaan. Onko sinulla tai tuttavillasi riittämättömän kova siitin? Pystytkö harrastamaan seksiä yli 30 minuuttia vai etkö pienimmänkään epävarmuuden takia pysty tyydyttämään naistasi? Ehkä olet itse nähnyt tämän taudin seurauksia tuttavillasi tai kokemuksessa. Joka tapauksessa lääkkeet tai dietit voivat vain tilapäisesti poistaa oireita, mutta lopulta jokaiselle tulee tottumus ja riippuvuus määrättyyn hoitoon. Tässä vaiheessa keho
selviytymästä testosteronin luonnollisesta tuotannosta ja miehisen voiman palauttamisesta. Siksi 87% miehistä 1-3 vuoden sisällä tulee vakavia komplikaatioita jossain määrin, joista puhuin alussa. Ei ole sattumaa, että impotenssia kutsutaan avioerojen ja erojen pääsynä. Impotenssi johtaa useimmissa tapauksissa täydelliseen erektion puuteeseen, avioeroon tai kumppanin menetykseen, tuomitsemiseen ja pilkaan sekä sydäninfarktiin, aivohalvaukseen ja sydämen vajaatoimintaan. Kaikki nämä seuraukset ovat yhdessä perheen hajoamiseen, masennukseen ja epävarmuuden tunteeseen miehillä. Ymmärrä tärkein sinun syytäsi ei ole siinä, ettet joskus kiinnittänyt huomiota ensioreisiin, ettet joskus noudata dieettiä tai ota lääkkeitä, juot kolajuomaa, sinulla on huonoja tapoja, et liiku, olisit voinut jo kauan sitten lopettaa itsesi kiduttamisen, jos lääketeollisuus olisi antanut sinut tehdä niin. Mutta lääkeettely ei ole kannattavaa poistaa impotenssin todellista syytä. Teille on paljon kiinnostavampaa, että kulutat ajan myötä tuhansia euroja turhiin lääkeisiin tai lääkärikäynteihin. Tai et hoida ollenkaan, jos sinulla ei ole mahdollisuutta maksaa tälle teollisuudelle paljon rahaa. Tällä järjestelmällä on täysin sama, että impotenssista kärsivä ihminen menee kohti perheen menetystä ja täydellistä erektion puutetta, koska he tienaavat miljoonia euroja vuosittain juuri tällaisilta miehiltä kuin sinä. Heille tärkeintä on, että uskot heitä ja jatkat rahan maksamista ja terveytesi tuhoamista. Mutta juuri nyt olen valmis paljastamaan sinulle yhden ainoan todellisen syyn impotenssisi ja reseptin, joka ikuisesti kitee tämän syyn ja palauttaa sinulle itten seksin, itsevarmuuden ja vahvistaa suhdetta kumppaniisi. Impotenssin ja erektiohäiriön todellinen syy on sydän- ja verisuonijärjestelmän häiriö ja väärä verenpaine. Juuri sydän- ja verisuonijärjestelmän häiriön ja väärän valtimopaineen takia kärsivät valtimot, jotka vievät verta siitimeen, mikä johtaa täydelliseen erektion puuteeseen ja impotenssiin. Tämän edes tehtiin minun ja tutkijaryhmän toimesta Harvardin yliopistossa tutkimuksessa vuoden 2025 alussa. Tasan 27 päivän kuluttua pelastin vanhempieni avioliiton ja palautin heille intohimon, rakkauden, terveen ja onnellisen elämän. Sydän- ja verisuonijärjestelmän toiminnan palauttamisen ja paineen vakauttamisen ongelma on todella vaikeaa, koska sitä ei voi tehdä tavallisilla lääkkeillä ja dieteillä. Ainoa vaihtoehto on valita komponentit, jotka reagoivat ihmiskehossa ja muodostavat sisällä tarvittavan aineen. Ensimmäinen asia, jota tarvitset 100% potenssin, sydän- ja verisuonijärjestelmän normaalin toiminnan ja oikean paineen palauttamiseen on glukosaari. Se vahvistaa verisuonia ja parantaa sydämen toimintaa korkean magnesium 12 ja antioksidanttien pitoisuuden ansiosta. Tämä aine auttaa normalisoimaan verenpaineen, vahvistaa sydänlihasta ja parantaa verenkiertoa siitimään. Sen ansiosta paine tasoituu, sydän- ja verisuonijärjestelmän toiminta palautuu ja 100% potenssi palaa. Ole taas itsevarma ja täynnä energiaa. Toinen asia, jota tarvitset, on inkivääriiltä. Siitä tulee voimakas, luonnollinen antioksidantti, joka puhdistaa veren myrkyistä ja parantaa sen koostumusta, varmistaen ravintoaineiden tehokkaamman imeytymisen. Inkivääri myös ylläpitää verisuonten kimmoisuutta, mikä estää äkillisiä paineen heilahteluja. Nämä taianomaiset ainekset poistavat täysin kaikki sydän- ja verisuonitaudit ja impotenssin kehostasi kaikkine oireinen. Väärä paine, päänsärky, huimaus, yhdyntä, libidon lasku, riittämättömän kova siitin jatkuvaristus ennen läheisyyttä. Kaikki tämä menee 27 päivässä eikä palaa enää koskaan elämääsi. Tärkeintä tässä on näiden kahden aineen yhdistelmä. Tarvitset täydellisen yhdistelmän grammona jokaista komponenttia ja ehdottomasti niiden uuteet, ei IT-komponentteja. Jos saat yhdistelmän onnistumaan, saa todellisen tapajan impotenssin todelliselle syylle. Lisäksi on äärimmäisen tärkeää noudattaa täysin järjestelmää, ilman jota nämä kaksi komponenttia eivät toimi. Juuri nyt esittelen teille ainoan menetelmän päästä eroon impotenssista vain 27 päivässä. Miksi ainoa? Koska tämä yksinkertainen resepti on käynyt läpi yli 487 tutkimusta ja miljoonia euroja on käytetty sen kehittämiseen. Suomen terveydenhuolto on virallisesti hyväksynyt tämän reseptin parhaaksi menetelmäksi impotenssia ja erektiohäiriötä vastaan. Koska yli 15 000 Suomen miestä on jo voinut varmistaa sen tehokkuuden ja elänyt onnellista elämää 100%:sella potenssilla, enää turvautumatta lääkkeisiin tai dieteihin. Tämä järjestelmä on todellinen pelastus ja ihme. Kaikki ystäväni, joilla oli potenssiongelmia, eivät uskoneet, että tämä toimii, mutta kun he kuulivat, että palautin 100% potenssin, intohimon ja läheisyyden vaimoni kanssa 27
7 päivässä. Ja jo 2 kuukautta en ota lääkkeitä enkä ole dietillä. Nyt he kaikki ovat terveitä, koska kokeilivat myös tätä yksinkertaisinta menetelmää. Koska minä yhdessä Harvardin yliopiston tiimin kanssa synteesin suoran inkiväärin ja vielä 7 täysin luonnollista ainetta antaakseni sinulle ikuisesti onnellisen elämän ilman potentiumilmiä ja esitelläkseni impotenssin tapoja. Cardiobalance, maailman ensimmäinen ja ainoa luonnollinen valmiste yli 35-vuotiaille miehille, joka vaikuttaa yksinomaan impotenssin todelliseen syyhyn ja palauttaa 100% potenssin kertaheitolla ikuisesti vain 27 päivässä ilman Viagraa, huutavia dietejä ja liikuntaa. Vaikka siitimesi laskisi vain ensimmäiset merkit heitosta ja veltosta erektion, vaikka sinulla olisi vakava impotenssin vaihe ja täydellinen erektion puute, Cardiobalance auttaa 27 päivässä millä tahansa vaiheella. Vaikka olisit vakuuttunut, että oikea ravinto, harjoitukset ja dietit voivat palauttaa potenssisi, 1-3 vuoden päästä tulee seurauksia 87% todennäköisyydellä, mutta Cardiobalance auttaa välttämään sen juuri nyt. Vaikka sinulla olisi mitä tahansa allergioita, Cardiobalance on täysin luonnollinen uute, saatavilla jokaiselle miehelle. Vaikka olisit kokeillut tasan kemiallisia lääkkeitä ja statiinia, etkä enää usko niiden tehoon. Cardiobalance on yksinomaan luonnollisten aineiden yhdistelmä, jolla ei ole vertailukohtia eikä sitä voi verrata kemiallisiin lääkkeisiin, joita lääkejärjestelmä sinulle tukutaan, ja jos olet etsinyt jotain samanlaista, valitettavasti en voi auttaa sinua, mutta jos olet valmis vaikuttamaan impotenssin todelliseen syyhyn ja palauttamaan sen 100% ikuisesti 1 minuutin päästä, annan sinulle askel askeleelta ohjeet, miten siihen päästään. Kuuntele vain, mitä nämä ihmiset sanovat. Cardiobalance pelasti suhteeni tyttöystäväni kanssa. 27 päivän käytön jälkeen siittimeni oli maksimaalisen kova ja seksi kesti 40 minuuttia ja potenssi palautui 100%. Yksikään lääke ei antanut tällaista vaikutusta. Viimein selvisin impotenssista ja tunnen nyt 100% miehisen itsevarmuuden. Cardiobalance on todellinen vallankumous potenssin maailmassa. Tämä on pelastus jokaiselle miehelle. 27 päivässä kaikki oireeni katosivat: heikko erektio, peltostuminen, nopea erektiomenetys, vaikea kiihottuminen, libidon lasku, emotionaalinen jännitys, energia ja itsevarmuus palasivat vihdoin. Ja tärkeintä, potenssi palautui 100%. Olen vihdoin terve. Kiitos tohtori Juha Rehulalle ja hänen tiimille. Cardiobalance ei ole taikapilleri, mutta se on parasta mitä voi olla. Syy siihen on, että tein siitä niin yksinkertaisen kuin mahdollista jokaiselle ihmiselle, joka haluaa palata terveen potenssin 100% ikuisesti poistumatta kotoa. Jos todella haluat kitkeä impotenssin todellisen syyn ja palauttaa sen 100% ikuisesti. Lopettaa huolehtimisen epäonnistumisesta sängyssä, veltosta, siitimestä, tyytymättömyydestä, itseesi tai kumppaniisi mahdollisesta erosta. Ne eivät koskaan enää kosketa sinua. Olla enää kokematta heikkoa erektion, lyhyttä yhdyntää, libidon laskua, vaikeaa kiihottumista, nopeaa erektion menetystä, syödä lempiruokiasi ja juoda lempijuomiasi pelkäämättä, että siitin muuttuu veltoksi. Säästää tuhansia euroja, jotka olisivat voineet mennä tehottomiin kemiallisiin lääkkeisiin. Elää täyttä elämää rajoittamatta itseäsi aktiivisuudessa. Elää täydellä itsevarmuudella ja vahvistaa suhdetta tyttöystävään tai vaimoon. Tuntee maksimaalista energiaa, hoitaa stressi, masennus ja ikuinen väsymys. Tämä luonnollinen tuote on sinua varten. Ensinnäkin se sisältää juuri sen ruokasorauteen täydellisessä suhteessa, joka parantaa verisuonten kimmoisuutta ja edistää sydän- ja verisuonijärjestelmän normaalia toimintaa, auttaa sinua pääsemään eroon impotenssin ja erektiohäiriön pääsystä. Toiseksi se sisältää inkivääriuteen, joka poistaa myrkyt kehostasi ja parantaa verenkiertoa siitimeen, antaen hyödyllisten aineiden päästä kaikkiin elimiin ja palauttaa sinulle 100% potenssin. Tämän lisäksi lisäsimme 7 luonnollista komponenttia, jotka varmistavat sydän- ja verisuonijärjestelmän ja siitimeen johtavien suonten täydellisen toiminnan, mikä mahdollistaa pääsyyn täydellisen voittamisen ja potenssin 100% palauttamisen 27 päivässä. Toimettomuus on jo vienyt sinut lyhyen yhdyntään, riittämättömän kovaan siitimeen, epävarmuuteen itsestäsi, jatkuvaan ahdistukseen ennen läheisyyttä, libidon lasku. Toimettomuus tänään voi viedä sinut täydelliseen impotenssiin, täydelliseen erektion puuteeseen, eron tai kumppanin menetykseen sekä sydäninfarktin aivohalvauksen ja sydämen vajaatoiminnan riskiin. Ennen kuin saat elämäsi parhaan tarjouksen, kuuntele minua.
Jokaisen pakkauksen vähittäishinta voisi olla noin 250 € kahvan ainutlaatuisuuden ja kehityksen kalleuden takia. Tehtäväni on kuitenkin auttaa mahdollisimman monia impotenssista kärsiviä miehiä Suomessa. Siksi sain sinulle aikaan maksimaalisen alennuksen. Vain 10 minuutin ajan videon katomisen jälkeen hinta sinulle on ei 200 €, ei 150 €, ei 100 € eikä edes 75 €. Hinta on vain 49 €. Eli onnellisen ja täyden elämän hinta ilman impotenssia on enintään yhden ruokakaupastuksen verran. Lisäksi sinun ei tarvitse maksaa tilausta heti. Ensin assistenttini toimittaa sen, jotta voit varmistaa saaneesi todella alkuperäisen tuotteen. Lisäksi saat minulta 100% kolminkertaisen takuun. Takuutuloksen varmuudesta anna sinulle 100% takuun, että 27 päivän kuluttua et enää koskaan huolehdi potenssistasi. Ota kemiallisia lääkkeitä tällä dietillä, koska tulos on tarkistettu jo yli 500 000 miehellä ja hyväksytty Suomen terveydenhuollossa. Lisäksi teho on vahvistettu sadoilla laboratoriotutkimuksilla. Takuun laadusta ja turvallisuudesta. Edistyksellisen makromolekyylikaavan tuotantoprosessin ansiosta se täyttää korkeimmat laatustandardit. Ottaen huomioon terveytesi ja olosi, aktiivisten aineiden pitoisuus on valittu siten, että hoito on täysin turvallista myös allergioiden kanssa. Kaiken tämän tarkoituksena on, että sen vaikutus täyttää odotuksesi 100%. Takuu ainutlaatuisuudesta. Makromolekyylihoito kardiobalansessa käytetään kaavaa, joka perustuu vain luonnollisiin aineisiin. Tämä on ainoa innovatiivinen kaava, joka vaikuttaa impotenssiin ja erektiohäiriön todelliseen syyyn. Kardiobalansella ei ole mitään vertailukohtia. Siksi voit olla 100% varma, että tilaat alkuperäisen ainutlaatuisen tuotteen, joka on saatavilla vain tällä sivustolla. Täytä tilauslomake tämän videon lopussa, kun tämä täysin ainutlaatuinen tarjous on vielä voimassa, maksamatta siitä yhtään euroa. Sen jälkeen assistenttini kertoo sinulle tarkasti, miten suorittaa 100% potenssin palautuskurssin nopeasti ja kivuttomasti. Katso näitä onnellisia ihmisiä. Kardio-balans on todellinen lääketieteen ihme. Potenssini palautui 100% 27 päivässä. Tunnen taas miehistä voimaa ja nautin elämästä ilman rajoituksia. Vaimoni lopetti puhumisen erosta, rakkautemme, intohimomme ja pitkä seksimme palasivat. Otatin kardiobalansia tasan 27 päivää. Nämä 27 päivää käänsivät elämäni ylösalaisin. Ei ollut mitään sivuvaikutuksia, kuten Viagralla, Cialisilla, Levitralla. Jo 3 päivän jälkeen yhdyntä vaimoni kanssa kesti yli 40 minuuttia. Suhteemme vahvistui ja minä sain takaisin todellisen miehisen voiman ja itsevarmuuden. 27. päivänä olin jo täysin terve. Viimein voin olla vaimoni kanssa huolehtimatta erosta tai epäonnistumisesta sängyssä. Kiitos tohtori Juha Rehulalle, tämä on todellinen ihme. Jos haluat palauttaa terveen potenssin 100% ikuisesti, kuten jo yli 15 000 miestä Suomessa on tehnyt, sinun tarvitsee vain tehdä yksi helppo toimenpide ja vain yhden viikon kuluttua liityt maksimaalisen helposti tähän impotenssihoitajien klubiin. Vielä kerran, täytät vain tilauslomakeeseen nimesi ja puhelinnumerosi, et maksa heti ettekä pankkikorttitietoja ja 27 päivän kuluttua heräät 100%:sella takuulla energisenä ja onnellisena kovalla siitimellä miehisellä voimalla. Et enää ota turhia lääkkeitä, syöt lempiruokaa, teet lempiasioita, vietät aikaa perheesi ja ystäviesi kanssa ja kaikki tämä ilman ahdistusta ja stressiä potenssiongelmista, joita sinulla ei enää koskaan ole. Eli sinä pääset eroon impotenssista, erektiohäiriöstä ja väärästä paineesta kertaheitolla ikuisesti. Olet täynnä energiaa ja elät onnellista ja täyttää elämää. Lopetat huolehtimisen impotenssin seurauksista, mahdollisesta erosta tai kumppanin pilkasta. Syöt kaiken mitä haluat, rajoittamatta itseesi laukkaasta ruoasta. Säästä tuhansia euroja, jotka olisivat voineet mennä tehottomiin kemiallisiin lääkkeisiin. Eli sinulla on jäljellä 2 tietä. Ensimmäinen, jättää tämä mahdollisuus huomiota ja jäädä elämään tavallista elämää impotenssin ja erektiohäiriön kanssa hitaasti kohti peruuttamattomia seurauksia. Elää pelossa täydellisestä erektion puutteesta, suhteen katkeamisesta, kumppanin kanssa ja muista impotenssin seurauksista. Elämä ilman tulevaisuutta ja toinen, hyväksyä tarjoukseni ja päästä eroon impotenssista kertaheitolla ikuisesti. Astua maailmaan, jossa olet täysin terve ja täynnä energiaa, jossa harrastat seksiä naisesi kanssa yli tunnin, jossa olet perheesi kanssa, että pelkää vaimon jättämän eroon.
maailmaan, jossa olet todella onnellinen. Jos valitset toisen vaihtoehdon, jätä tilaus juuri nyt. Sinulla on vain 10 minuuttia aikaa jättää tilaus, koska tällä hetkellä suuren kysynnän takia minulla on jäljellä vain 97 pakausta kardiobalanssia. Tuhannet elektiohäiriöstä kärsivät ihmiset myös odottavat mahdollisuutta lopettaa taulistaan ikuisesti. Siksi nämä 97 pakausta loppuvat varmasti jo 10 minuutissa. Lisäksi suuret Yhdysvaltain ja Japanin lääkeyhtiöt kirjaimellisesti kilpailevat patentistani kardiobalanssin kaavon. Jos he saavat sen hoitoon saatavilla koko maailmassa, mutta hinta on 300 €. Siksi älä hukkaa tätä mahdollisuutta juuri nyt. Tilauksen tekemiseen tarvitsee vain 1. Syöttää nimesi ja puhelinnumerosi tilauslomakkeeseen. 2. Assistenttini soittaa sinulle tilauksen vahvistamiseksi. 3. 2-3 päivän kuluttua saat alkuperäisen tuotteen. Muistutan, että rahaa ei tarvitse maksaa heti. Toimitus tapahtuu mihin tahansa Suomen alueelle. Jätä tilaus ja lähitulevaisuudessa odotan menestystarinasi ja voitoasi impotenssista. Kunnioittavasti tohtori Juha Rehu.